Älä saata laita tällaista. No niin, morjesta vaan. Saatiin tämmönen myöhäisillä loistava idea avata mun kalleimmat keissit. Se ihan vaan sen takia, että ei enää niin sanotusti pidetä näitä hattuhyllyllä. Täällä on Kalle kans puhelus nauramassa mulle, kun mä tuhlaan mun rahat. Ei, mä oon tuuletamassa järkyttävää voittaa, mikä tulee tänään. Niin, et mulla oli tässä pari tämmöistä stickerkapsuleja. Täällä on arvokkaivi sitä crown. 300 € suunnilleen. Pari tällaista avataan. Ja sitten avataan pari tämmöistä normilaatikkoa. Sitten mulla on näitä souvenir-keissejä kerättynyt, onko mulla 4 vai 5 määristä? 1, 2, 3 ja 4. Eli näitä vanhoja, mitä sai ainoastaan droppaamalla. Ja sitten nämä uudet on nämä, mä sain, kun mä ostin sen viewer passi. Eli näillä ei periaatteessa ole arvoa. Otitko sulla jo Berliinistä? Perhana, mä oon unohtanut ottaa ne. Odotaan muuten saman tien. Missä voit redeem? Redeem, no niin. Ota vertigo. Joo. Vertigo. Niin me halutaan tästä pelistä, koska tässä on kaikista parhaimmat, eli Liquid Astralis. Parhaimmat pelaajat, niin me odotaan näitä kaksi. Ja me voidaan voidaan avaa nää saman tien. Nyt metsästä jotain... Sulla on vielä yksi jäljellä. Ei oo, mulla on vaan kaksi kuun. On. Sulla on niin kuin... Ei mulla on kolmatta, kun me vittu saannustu timanttia. Kun menin laittamaan Liquidin voittoja, eipä ollu. Ei riittänyt usko siihen, että Astralis voitto. No ei kellään varmasti niin kuin suurimmalla osalla riittänyt, mutta joo. Black Laminate. Suomen souvenir. Tän jos me saadaan jollain Devicein allekirjoituksella, niin olisi tosi kova. Täällä on kalleimmat 3 huntia. 290 Factory. Siis kyllä siinä on hauska, kun tuo Factory näytä mitenkään erilaiselta kuin Battle Scarlet, mutta on silti niinku 300 €. Niin. Tää on hullu, jos sä katsot CSGO Stashet tyyliin, niin kuin miltä se näyttää, niin se on saman näköinen. Siinä lukee souvenir. se riittää. Aloitetaan näistä sticker-kapsuleista. Niin. Tuhlataan vähän tässä rahaa, mä otan saman tien 2 avainta. Noin. No mutta voi avata molempia kapsuleita, ne on tässä saman käydä. Noniin, nyt lähtee. Noniin, Crown. Odotaas tästä näin. Laititko aseeseen, jos tulee? En helvetissä. Ei! Ui, ei vittu! Voi vittu. Ei. Älä laita tällaista. Nyt mua oikeesti aika pelottaa, mä taisin just, että tässä menee ihan vitusti rahaa hukkaan. Joo. Kyllä se tulee. Toinen kerta toden sanoo. Meinaatko? Kyllä se oli siellä lähellä. Joo. No niin, tästä tulee. Vittu, mulla hukkaa sydän. Welcome to the club. Welcome to the... No tää on ihan... No. Tähän tonne läppä. Niin. Avaa se joutuu, missä on swagi. Sitten paljon mulla on rahaa. 820 rahaa. Avataan 3 keissiä. Mä avaan 2 Danger Zonea ja sitten jossain näissä oli hieno joku. Villikortti gamma. Tää ei, eikö noita se Neon Revolution? No. Mä odotan tosta yksi semmonen Neon Revolution. Eikö tullut yhtään Sinne vaan. Sinne vaan, kato tästä näin. Tuleeko? Oot sekin saanut? Eh. Noniin. A Dazzle. Negev Dazzle. Niin 2 Danger Zone case. Täällä oli jotain, mitä mä halusin. Täällä on ihan makea toi. Tää ja sitten toi toinen. Mä en tiedä, onks mulla oikeesti jotain arvokkaita tosta. Ehkä mä avain ne joskus myöhemmin. Jos mulla on jotain muitakin arvokkaita tuolla. Nyt mennään. Mennään eikä meinnä. Nopeesti vaan läpi. Tässä on kans, onks se Danger Zone kans käsit niin uusi puu? Voi helvetti. Työni niin... En oo ihan varma. Voi olla. Mä itekään tiedä. Onks täällä jotain? Mitä me haluttiin? Vaan hirveesti niitä puukkoja tässä luonnonpuksessa. Sinne vaan. Oi. On muuten semmonen homma, että tänään ei tuu mitään. Tosta noin kuule. Ei perhana. Olis tässä joku arvokas? Ai niin tää oli se arvokas. Tää oli hunti, joo. Yks tommonen flammable tosta, niin ei jää ainakaan niin paha mieli. Pienhän on hyvän mielen. To be or not to be. Tää omistuu Aleksi Bäälle.
Tuo Dust 2 on kyllä ollut hieno pikki. Tässä ei niinku legit ole niinku mitään. Siis tiiotsä, kun mä en tiedä, että tässä on joku, niin kannattaa taktikoida näissä, että mistä ottaa. Sen takia tein vähän tyhmästi. Sitten avataan nää ekana. Tästä voi niinku vielä tulla. Tästä voi tulla jotain. Logiikan mukaan sanoin, että kun tuo Black Lamin, että olisi helppo tulla. Logiikan mukaan. Tästä ei helvetti, mikä kuin huono kultainen tää on. Se näyttää ihan hirveeltä. Onks toi Magiskin oikeesti niinku väärinpäin Magis? Mitä ihmettä? Tää vaan jotenkin lagaa niin. Noni, sit mennään. Oho, demolitieni menee sieltä. Tää on Battle Scarred. Eikä näitä. Älä laita tällaista, noni. Sit päästään tähän, mitä me metsästetään. Tän keissiarvo tällä hetkellä on 160 euroa. Mä oon säästänyt tätä 2015 määräistä yli 4 vuotta. Ja tän arvo tulee nousee ensi vuonna 200 euroa. Mutta jos me avataan tästä nyt tää Dragon Lore, niin tän lähtöhinta on 3000 euroa. Ja parhaimmillaan Factory New niin on tällä hetkellä noin 22000 euroa. Tällä saamari. Kyllä se tulee. Mitä tähän nyt sit sanois? Ei se tuu sieltä. No 4 vuotta se on säilynyt ja mä oon katsellut tätä, että kehtaaks mä myydä tän. Mä venään, että se nousee vähän se hinta, niin sit mä myyn se. Saa ostettua puukosille pelkällä ite laatikolla. Se on ollut ylivoimaisesti mun arvokkain keissi ja esine CSGOssa aina. Nyt on aika unboxata se Factory. Tehdään tää. Älä saata laita tällaista. Ei vittu! Vittu! 160 röpisi sinne. Ai saatana. Oi jumala. Ei saatana, vittu, nyt tulee oikeesti paha mieli. Ei tullut Dragon Loreita. Ei vittu. Unelma elää. Nyt tuli paha mieli. Nyt mä... Tehdään niin, mä avaan nää Nate Jansers-keissit vielä. Miks sulla on nää rahaa? Tuu mä laitan tänä rahaa. Rahas meni. Mä en tiedä, että Steamis voi tehdä edes tollaan, että siinä on niinku 5-9. Siis sä voit, siis jos sä ostat jotain vaikka peli sisällä, niin sit sä voit laittaa siihen sen summan. Tai siis sä niinku ite kysyy, että haluatko laittaa vaan sen summan. Niin. Mä en oikein tiennyt. Pitäis joskus tehdä tuolla, kun mä en laitan sillä niinku, et... Joo. Et niinku, jos mä laitan jotain 10, jos mulla ei aina niitä hiluisen pyöriä. Sinistä tulee, Benetti! No niin. Nova board, Fired. Jotain tulee takas, kyllä se puukko nyt tulee. Kyllä se puukko tulee. Redemption. Vähän redemption. Ei vittu! Ei! Ah! Kato, Star Trek tuli sen. No jes. Tähän tekkiin, mitä sä niin paljon käytät. Tekki 9, niin mulla ei oo tekki 9 edes käytössä. Sinne vaan. Kaikki toivo on menetetty. Tuli hänessä. Joo. Ei oo totta. Ei aina pääty niinku elokuvissa. Olis mitään jälkiskiä. Mikä se legendaarikis? Minkälaiset fiilikset nyt on? Kato muuten paljon näissä on nyt näissä. Venä, mikä se oli näistä, mikä mä vaattin? Tää näin. Joo.
Paljon tää arvo? Tässä se on. Saadaan 60. 80 senttiä, voi vittu. Tää on kyllä oikeesti niinku sillain, että rahat vaan niinku nyt kyllä niinku... Vittu, en kuuntele sua enää ikinä.